Hei vaan kaikille kavereille. Me kaksi kaverusta täällä, eli Vikke Gamer ja minä, The Gamerfin, tehdään taas toista videoa. Ja taas näette multa surkeita gameplaytä. Ja eikä mennä peliin. Niin, Vikke Gameri pelasi äsken yhden pelin ja sai sieltä avaimen eSport Winter Case. Mut sille ei oo casea, joten se ei voi vaihtaakaan sitä casea. Me voi ostaa casea. Niin sitten. Ja mulla on niitä 3, niin. Mä muuten siirryn mun playsieni. Siinä on koko pöytä. Näin. Ja mä juon kolaa. Se on hyvä, kun mun tietokonepöytä on tässä keskellä huoneessa. No on tehnyt aika lailla keskellä. Joo, niin on. Ja mä vaan juon täällä kolaa kesken gameplaytä. Se joku AVP pitäisi tähdätä just ja tappaa tyypi. Voi kun ei peli stoppi, mä juon kolaa. Niin se Noniin, sanoo Mikki, game stop. I am drinking Coca-Cola. Missä sä oot? Mä vielä lataan tätä, koska... Tuu CT:lle sit. Paitsi terroristit on tuplasti voitolla. No ihan sama. Tää peli kyllä loppuu ihan kohta. Mä Mitä? lopetan sit kun tää peli loppuu. Justiin. Mistä tehdään maratoni, Jepu? Ehkä joku 15 video, niin se voisi olla maratoni. Ei. Jotain tilaajamääriä. Joo, jotain kun tulee 20 tilaajaa, niin tulee varmaan silloin kilpailullista toi maratonissa tai sitten normaalia pelaamista. Ai! Siis tätä CSGO:na ihan tätä rentoa niin pelataan sitten, jos ei päästä kilpailulliseen, niin maratonissa. Ai! Että semmonen lupaus, eli kun tulee 10 tilaajaa. Joo, 10 tilaajaa. Koska 10 tilaajaa on ihan mahtavaa meille. Koska 10 tilaajaa on aloittelijat subaajille ihan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Ui, mä sain ekan tapo. Ui, mä sain Galili. Ui, tos on tyyppi. Ai, mä kuolin. Ui, tos on tyyppi. Ai, mä kuolin. Pääseeks tonnekin? Minne? Kato tuota S.G. Joo. Ei kun toi on toi. Se näytti vaan hyvin oudolta. Se näytti, että toi olisi kellunut ilmassa. Leijunut ilmassa. Otti jonkun avika. Ну так чё, кто может дать? Вещи промышленного качества. Mä vaan täällä juon kolaa. GameStop! Nyt ette kuole. Täällä on M9 pistin. Tuure. Täällä ei oo puukkoa, täällä ei oo puukkoa. Power. Hyi. Stäsräkkinä. Взял бомбу и пошел на Б. Statrakkinä M9 pistin, juu. Серьезно, что ли? Joo. Tää vaan menee kauas. Sitten kun tää on saanut. Noin. Me voitettiin. Блядь! Mit? Mä muistin, että se oli toi oli yksi tyyppi ampui ja toi sai purettua ton pommi. Joo. Tää on aika outoa gameplaytä meiltä molemmilta. Miksi sä oot noin hiljaa? Mä en tiedä. Sä oot tylsää ilman tuo. Sä vaan oot Ja aijaa, ne pitäis mun puhua tällaista. sä rupeet huutaan kota. Joo, vittu, toi oli varmaan ihan korvan raiskausta.
Mä sitten rupee huutaa, se mulle ihan säästämä. Kuule, mä haluun onnemmin. Täällä meillä on töppäjä. Oi. Jee. Mun ensimmäinen tappo oli with CSGO. No ei oo eka tappo CSGOssa, mutta toka tappo koko mun elämässä. No ei kun koko tappo oikeassa, ei kun eka tappo ei oikeassa elämässä tapahtui eilen. Vittu joo. Haavoittuu. Ei kyllä pelejä oikein nähtä. Joo. Ei kyllä pelejä oikein nähtä. Tää game loppuu ihan kohta. No ei kyllä pää. Koska jos me voitetaan vielä yksi matsi, niin... Ui. Loppuuks teetettä siihen? Miten toi ei kuollu? Missä se on? Tulee sinne B:lle päin. Siinä. Ai, näyttäkö mikä määrikauden äsken, näyttäkö mikä Sä et kaveri. saanut siitä tappua. Näyttäkö silti. Näetkö minkäs kaveri iskee? No ei tietysti nähnyt, kun mä vaan kattoin sua. Ei. Näyttäkö mikä kaveri iskee. Iskee kunnolla. Noin. Iskee kunnolla. Oho, puhusta keikkaa. Vahinkolaukaus. Vahinkolaukaus. Onks sulla M4 ja A4 ja Urbanin DD-pat? Mistä sä sen oot repinyt? Joku oma antanut mulle. Ai niinku omaks vai? Joo. Oho. Joo. Oot sä vielä elos? Jee, sä oot vielä elos. You are alive. Counter Star. Ei saada mitään, ihan varmaan ei saada mitään. Joo. No ei saada mitään. Tuosta kakkonen. Joo, eli nähtiin tässä eilen aika lailla kun lopetettiin kuvaus. Niin nähtiin, että joku tyyppi, jolla oli jo AVP PAM, niin sai AVP ton kuoppakyy. Että se oli semmonen, että sillä kävi tuuri. Jo oli semmoista nähtiin. Mutta me ei olla paljon puhuttu tässä. Eli tietysti tulee näitä spessuja, eli 50 000 spesiaali tulee. Ei 50 000, eikö 50. Ei 50 000. Ei ihan niin paljon. Joo, kun tulee 50 000 tilaajaa, niin tehdään eka spessu. Joo, hyvä idea. Suostun. Joo, meillä on vähän aikaa miettiä. Me ei ehkä keksitä siihen mitään spesiaalia, mutta kunhan nyt tulee 50 000. No se olisi ihan mahtavaa, jos te oikeesti antaisitte meille 50 tilaajaa, niin näytetään naamat. Joo, 50 tilaajaa, niin näytetään naama. Huonoin face. Ei! Saatetaan tehdä silloin joku, ehkä mun kaverilla, tuolla Vikke Gamerilla, niin semmonen vlogi, niin siinä näytetään naamat. Joo, se on hyvä idea. Mut se ei oo siltikään gameplaytä, joten meidän koko kanava pilaantuu silloin. Koska meidän koko kanava... Jee. No ajattelin, että me näytetään vaan kerran naamat. No ei. Miksi se haittaisi? Mä tiedän. Sua se näköjään haittaa. Haittaakin, koska sulla on niin ruma naama. Mulla on... Sulla on niin ruma naama, että kukaan ei halua nähdä sitä.
Ai Ei saata. pommi. Ja sattuuko se oikein, kun mä sanon to? Sulla on niin ruma naama, et se oikein sattuu. Sitä haukkuu. Joo. Joo! Mitä joo? Mä haluaisin mennä noiden puolelle. Mä menen noiden puolelle. Miksi? Koska mä haluan M4A1. No niin, tapanne, direktori. Tuu säkin sitten, jos sä... Joo, eli kyllä me otetaan subaajia ehkä. Tänne... pelaamaan. Siis tähän, jos se subaatte, niin pääsette meidän tiimiin. Aika varmasti. Tai me tehdään vaan subaajille semmonen kun tiimi, minne voi joinata ketä vaan ja milloin haluaa. Eli periaatteessa julkinen. No jääpä ei osannut ampua. No Jos ei. voin Nyt mä oon täällä puolella. Sä oot siellä puolella. Hyvästi! Mä oon ykkösenä meidän tiimissä. Koska hyvästi! Oh, you mad, bro. Tuutteko te Aallongilta? Ei. Ettehän se sieltä tuu muuta, kun siellä on 100 miljoonaa tyyppiä. Joo! Miten sä et kuollu? Häkkeri. Meni kyykkyyn nousin. No hei, mä ammuin sua suoraan vartaloon ja se ei mukama osunut. Eikä ase sulla oli? Ota. Mä ammuin sun 19 kutia. Noi. Ne ei mukaan osunut. Häkkeri. Kauhea häkkeri. Noi. Nyt mä pääsin tiimiin. Sä oot kauhea häkkeri. En mä halua häkkereitä mun tiimiin. Häkkeri sen takia, koska tappoi toisen häkkeri. Ois niinku itse häkkeri ja joku niinku normaali pelaaja tappaa sut. Sitten sanoo häkkeri, because I am hacker. What? Sitten ne on se, what? Sitten, whoops. Kuolitko? Missä sä oot? Mä oon Aan Long. Alla. Tapoin juuri tyypin. Global Gaming. Longilta! Longilta! Kuulitteks te nyt ihan varmasti? Oi mä tapoin! Se tuli meidän spawnilta yksi. Hei, ylhäältä tuli yksi ja mä tapoin. Fou! Noniin, toi kuolee. Mä vedän sen no-scopilla, jos pystyy. You mad, bro? Nope. Jee, mä oon ykkösen. Veitkö sä sen nouskopella? Joo. Itse asiassa sen. Ups. Sore. Mun ei kannata enää, tai sille mä en voi nyt oikein huijata, koska sä voit katsoa kaikki videolta. Kanavalta. Meet kanavalle vaan niin. Hei, häkkeri! Joo, häkkeri. Ai vitsi, tää lagaa. Joo, Hyi, miten en tappanut? Toi vitsin tyhmä tyyppi tuli mun eteeni ja mä en saanut sen takia tapettua. Se oli toi Russian Bear. Vitsin. Missä sä näet Russian speedo? Se on ne viimeisenä. Ota Russian pedo. Pedo. Russian Pepe. Russian Peris. Just se. En mä oo mitään... Ei... Miksi mä meinasin sanoa just äsken suspensionin?
Mä en halua ottaa mitään suspensionia pois. Suspension on jousitus autossa. You mad, bro? Are you so mad, bro? No Bella. Just huomasin. Ampu AK:lla päähän. Joo! AVP-tä. Ja myös eilen kävi tuolla mun kaverilla, siis Vikke Gamerilla, että sillä oli millin päässä saatavana AVP-sähköpesä. Eiks niin? Joo. Ha, ei muuten vituttanut. Joo. Ja sit se sai, oliks se, minkä sä sait sen tilalle? PP Bisoni. Joo, sä sait PP Bison Water Skilli. Eiks niin? Niin se oli tosiaan file. Mutta yhden hyvän se sai SSG Slashheadin, joka oli kuitenkin sisään ajettu. Eli ei siltikään hyvä. Joo, ne tulee A-longilta. Ryshi. Läpi vaan. Paitsi että siinä on AVP ja toinen AVP ja kolmaskin AVP ja sun AVP. Ja mä sain aseen. Eikö siis tapua? Mä sain aseen. AVP sähkö, pesä. Se muuten ei pusta tarraa, niin se on kadonnut mun invasta. Niin. Jos sä laitat sen aseeseen, niin se katoo sun invasta. Mutta ei se ole enää mun aseessa edes. Mitä sille kävi? En mä tiedä, se on lähtenyt mun aseesta. Miten se katos? Niinkö En mä tiedä. Mä silloin laitoin sen. Mut ei enää, sitä ei oo. Et kai sä raaputtanut sitä? En. Okay. Missä sä oot? Katon A-longille ja SSGlle. Siinä on lovit HP-tyyppi. Ja sitten se on täys HP-tyyppi. Joo, siellä oli lovihopeinen, mutta mä en oo saanut sitä. Ei kun oisin se on. Ei täällä osu. Miksi nää kaikki ryssii aina Aalle? Niinpä. No kyllä mäkin ryssin, mutta mä menen sinne ekana. Sitten kaikki tulee mun perässä. Arvaa ärsytykkää. Koittakaa ymmärtää, että on alla. On alla. Onko vitun ikinän ja hikinen tyyppikin? Noi. Just näin. Ja siinä me hävitään. Niin, ei varmaan saada mitään proppeja, mutta kunhan tulee videotubeen, niin me aiotaan silleen tehdä, että joka päivä tulee ainakin yksi video. Eikö se niin ollut? Okay. Hei. Joo. Paitsi että me ei me paljon sovittu mitään, mutta ainakin koitetaan saada yksi video per päivä. Käykö? Koska ihmiset tykkää CS-stä. Wow, plus CS go on. Niin hyvä peli ja siitä on kiva tehdä video. Wow, video. Video. Joo, vitsin autos nipaa. Me voitettiin. Mä en kestä noita ääniä oikeesti. No niin, me kuollaan. Me kuollaan. Noi. Ei me kuolla. Ollaan niin hyviä pelaa. Missä sä oot? Ja miksi sä oot noin hiljaa? Pitää keskittyä. Pitää keksittyä. Pitää keksittyä. Kato, kun ei muuten pärjää, jos ei keksity. Muistakaa, aina pitää keksittyä.
AVP-asema. Vaikka onkin Rumania on. Vitsin omaa! Hehehehehe. Mä sain AVP-asemoja. Se on hyvä. Joka on aika rumaa. Siis jos te saatte AVP-asemoja tai mitä vaan AVP-skinejä, tietty voitte lahjoittaa. Get shit on. En mä paljon tykkää tästä AVP-asemoista. Se ei jotenkin oo mun tyyliäni. Antakaa mieluummin jotain sähköpesiä tai salamia. Salamia. Antakaa salamia. Antakaa minulle salamia. Minäkin haluan salamia. Muistaaksä? 0/5 ei maistu salami. Eiku 4/5, koska ei maistu salami. Niin, ottaa salamipizzasta salamit pois. 0/5 ei maistu, 4/5 ei maistu salamit. Paras. Kuoleman turmio. Taas joku käyttää Negeviä. Nigeria. Nigerianlaisia. AVP Asimovi. Karambit GG. Ai P250. Franklin. Karambit yö. Ja... Pä. Oh. En mä nyt halunnut nähdä sun rumaa karambit. Joo, en varmaan AVPt hyi. AVP on aika ruma itse asiassa. Eikä ole. Meidän, eikö siis AVP-asemovi? Meidänhän pitää olla aina joskus tämmösiä noboja. Mä otin Scar 20. Autosnipa. Ainahan pitää olla joskus nobo. Ja mulla on urakoitsija vielä tässä niin. Oikein pitää olla kunnolla nobo. Koska jos et ole nobo, niin et pärjää. .fi. Et pärjää .fi. Ai! Ei ees osunut, mutta ai! Kato, tyyppi sai tapa. Mä tiesin, että se kämppii tuo. Mehän tapatetaan nämä. 0/5, koska ei maistu salami. Eikö siis... Oi! Oi! Näinkö menin puukottaa sit jätkää vittu. Varmaan vitutti. Varmaan vitutti oikeesti. Osui kyllä suhun. No sen verran se ei mennyt putkua. Osuiks mä suhun äsken? Miksi se moukki ei oo avautunut? Ota se avikka siitä. Ei kun mä oon nobo. Ne kattoo sinne ihan helvetisti. Älkää menkää. Ei kun menkää vaan. Ne kattoo ihan kovaa. Nyt Mariatta ottaa sydäm... Okei, copyright. Sori. Anteeksi. Mistä? Kato MR Jarlulta copyright. Siellä oli. No mitä? Okei. Jei. Voimme ottaa vähän kärkkiä. Voidaan mä katsoa. Siellä tulee tyyppi! Oi. Pitäähän nyt joskus olla nobo. Mitä? En mä tiedä. Tuo vaan jotain. Ei kun älä tuokko mulle karkkia, tuo mulle sipsiä. Älä tuo sipsiäkään. Tuo mulle. Tuo mulle sitä Sitä. karkkia, sitä.
Kyllä sä tiedät mistä karkista mä tykkään. Sitä missä... Joo, miten se ekana tappoi mut? Mikä se on se karkki? Se aakkoset. Ei kun salmiakki. Nonni, tää vie. Omat kuolee ihan varmaan. Oma kuolee tälle. Tälle näin kuolee. Tälle Japanin tyypille. Japanin Niin. sapatai vielä. Piplo. Oi. Noi. Ei saada mitään. Ei saada mitään. Saada jotain. Nonni. Joo, mutta... Noin, se olisi video tässä ja me leftataan ja hei hei. Joo, mutta se olisi. Moikka moi ja nähdään ensi videon parissa. Tänään tulee ehkä toinenkin video.